sí. Tässä nämä on nämä mahtavat naiset täällä puolesta liikossa. Meillä on joka päivä kävelty ja ihailtu ja käyty tuolla toisella puolella ihailemassa. On kuvassa ostoskeskus. Niin. Siellä on erästi kutikin kahlattu läpi. No niin, kuvassa näkyy monumentti, joka on Puerto Ricon semmoinen keskuspaikka. Ja siitä on mietitty, mikä se olisi. Ja joku on sanonut, että se on Luvirinko. Ja joku on sanonut, että se on joku... Mikä se oli? Joku leikkuu puimuri tai joku, mutta kumpikaan ei ole vissiin kovin ajankohtainen täällä. Sellaista. Tää on meidän hotellin uima-alas ja siinä on eräskin poskimisen poskittu. Ja virkis käynnissä tämän ihanan kuuman auringon alla. Thank you.
tässä oli hiukan näkymiä täkäläisestä puistosta. Tässä on monumentti, mistä lähtee kaikki retket ja paikallinen liikenne kulkee tästä. Se on aika rapiikkiainen. Taksit odottavat kyytejä tuossa linja-autoasema pysäkkiä vastapäätöön.